Kalle, alkoi jo. Ai mitä? Alkoi jo. No mut kuitenkin, tervetuloa viikkokatsauksemme pariin. Ja mun piti alkajaisiksi tässä todeta, että... En mä muista mitä mun piti todeta. Mut kuitenkin, nyt me ollaan Lappeenrannassa. Tai en mä nyt tiedä, ihan voita olla Rovaniemikin. No yhtään varma missä me taas ollaan. Kuitenkin, täällä on tänään sattunut traaginen onnettomuus. Täällä on... Mitä täällä on tänään tapahtunut? 3 Mersun ketjukolari. Mitä? 3 Mersun ketjukolari. Okei. Täällä on ollut traaginen ketjukolari. Uhreina on 3 arsua. Missä se tapahtui? Tuossa ihan vierellä tiellä. Tuossa 500 kilometrin päässä tonne päin niin oli se kolari. Ei mulla sitten oikein muuta. Nähdään ensi viikolla, silloin me olemme Nokiana metsissä. Heido.